Sisältö on jaettu kolmeen osaan. Ensiksi puhutaan lämmön siirtymisestä ja sitä kautta päästään sitten U-arvon selittämiseen. Kosteusrasituksista ja kosteuslähteistä on puhuttu toiseksi ja viimeiseksi sitten puhuttu rakenteiden lämpö- ja kosteusteknisestä suunnittelusta, vähän vaativuustasoista ja suunnitteluluokista. Lämpö voi siirtyä kolmella eri tavalla. Konvektiossa lämpö siirtyy jonkin materiaalin virtauksen mukaan. Esimerkiksi ilmanvaihdon poisto ilmavirran mukana poistuu myös lämpöä, tai kaukolämpöveden avulla lämpöä siirretään tuotantolaitoksesta kohteisiin. Konvektiota voi esiintyä myös paksussa, hyvin ilmaa läpäisevässä eristekerroksessa. Kaikki pinnat säteilevät lämpöä. Lämpösäteily on sähkömagneettista säteilyä ja se ei tarvitse etenemiseen väliainetta. Näin myös auringosta säteilevä lämpö pääsee maapallolle. Voimme aistia lämmityspatterista tai nuotiosta tulevan lämpösäteilyn iholla. Johtumalla lämpö siirtyy materiaalia pitkin korkeammasta lämpötilasta matalampaan molekyylien liikkeen. Materiaalin esimerkiksi kahvikupissa kuumassa kahvissa olevan lusikan päässä olevat molekyylit värähtelevät voimakkaasti. Liikkuva molekyyli tönii vieressä olevaa molekyyliä ja tönitty molekyyli tönii puolestaan toisella puolella olevaa molekyyliä. Näin lämpöenergia siirtyy lusikkaa pitkin kylmempään päähän. Lämmön johtumiseen vaikuttaa olennaisesti materiaalin lämmönjohtavuus. Esimerkiksi metallit johtavat paremmin lämpöä kuin mineraalivilja. UC-arvon eli korjatun U-arvon laskeminen on esitetty standardissa SFSEN ISO 6946. Tutustu siihen huolellisesti. Lämmönläpäisykerroin kertoo, kuinka monta jouleja energiaa siirtyy yhden 4 metrin kokoisen pinnan läpi sekunnissa, kun lämpötilaero sisä- ja ulkoilman välillä on 1 asteen suuri. Sisäilman lämpö siirtyy ensiksi rakenteen sisäpinnalle säteilemällä tai konvektiolla. Tätä siirtymistä kuvaa laskennassa sisäpinnan pintavastus RSI. Materiaalin pinnasta lämpö siirtyy johtumalla ulkopintaa kohti. Laskemisessa tähän tarvitaan materiaalin paksuus ja lämmönjohtavuuslambda. Ulkopinnasta lämpö siirtyy edelleen ulkoilmaan. Tätä siirtymistä kuvaa laskennassa ulkopinnan pintavastus RSE. Tässä taulukossa on esitetty pintavastukset sekä lämpövirran vaakasuoran suunnan, joka yleensä käsittää ulkoseinät, tai lämpövirran ylöspäin mennessä, jolloin kyseessä on usein yläpohja, tai alaspäin mennessä, jolloin kyseessä on yleensä alapohja. Kun rakenteen ainekerrokset ovat tasapaksuja ja tasa-aineisia, ja lämpö siirtyy ainekerroksiin kohti suorasti, rakennusosan kokonaislämmön vastus RT voidaan laskea siten, että pintavastukset lisätään jokaisesta ainekerroksesta tulevaan termiin, jossa materiaalin paksuus jaetaan materiaalin lämmönjohtavuudella. Lämmönläpäisykerroin U saadaan sitten kokonaislämmönvastuksen RT-käänteislukuna eli yksi jaettuna RT:llä. Korjattu lämmönläpäisykerroin UC
on sitten U, eli tämä lämmönläpäisykerroin, lisättynä lämmönläpäisykertoimen korjaustermillä. Ja tämä korjaustermin laskeminenkin on esitetty tässä edellä mainitussa standardissa. Jos rakennusosassa on lämpövirran suuntaan nähden lämmönjohtavuudeltaan erilaisia rinnakkaisia ainekerroksia, esimerkiksi puurakenteisessa ulkoseinässä runkotolpat ja villa ovat samassa kerroksessa. Tällöin lämmönläpäisykerroin UC lasketaan siten, että kokonaislämmönvastus RT lasketaan kokonaislämmönvastuksen ylälikiarvon ja alalikiarvon keskiarvona. Myös tästä menetelmästä voi opiskella lisää standardista. Ikkunoiden ja ovien U-arvot uudiskohteisiin saadaan pääosin valmistajilta. Kaikissa tapauksissa jo rakennetuissa taloissa ikkunoiden ja ovien U-arvoja ei tunneta. Tällöin voidaan käyttää standardin mukaista laskentamenettä. Kylmäsilta on rakennusosassa oleva viereisiin aineisiin verrattuna hyvin lämpöä johtavasta aineesta tehty rakennusosa. Sen kohdalta kulkee enemmän lämpöä kuin viereisen aineen kohdalta. Pistemäinen kylmäsilta on rakenteessa paikallinen. Tällaisia ovat esimerkiksi muuraussiteet. Pistemäiset kylmäsillat otetaan huomioon lämmönläpäisykertoimen korjaustermissä delta U. Viivamaisella kylmäsillalla tarkoitetaan kylmäsiltaa, jonka poikkileikkaus on rakenteen pinnan suuntaan jatkuvana samanlainen. Viivamaisia kylmäsiltoja ovat esimerkiksi teräsrangat ja rakenneosien liitoskohdat, kuten seinän ja alapohjan liitto. Teräsrankojen vaikutus otetaan huomioon U-arvoa laskettaessa. Rakenneosien liitoskohdat otetaan huomioon lämpöhäviön laskemisvaiheessa. Taulukossa nähdään rakennusmääräyskokoelmissa olevat U-arvovaatimukset eri vuosina ulkoseinälle. Ja tähän on myös laskettu siihen tarvittava risteen paksuus. Nähdään, että 1970- ja 80-luvuilla on tehty merkittäviä parannuksia energiatehokkuuden suhteen. Tässä on vastaava taulukko vielä myös muille rakenneosille. Sama taulukko laitettu pylväsdiagrammimuotoon, jossa se ehkä muuttuu sitten tämä informaatio vähän havainnollisemmaksi. Ja seuraavassa diassa on sitten ovet ja ikkunat erikseen. Tähän taulukkoon on otettu ulkoseinä ja alapohjat ja yläpohjat. Tässä siis ovet ja ikkunat. Aluksi tähän kosteudesta muutama tärkeä termi. Absoluuttinen kosteus ilmoittaa todellisen kosteusmäärän, eli kuinka monta grammaa vettä vesihöyryä on kuutiometrissä ilma. Kyllästyskosteus VK on absoluuttisen kosteuden yläraja. Eli kertoo, kuinka paljon vesihöyryä voi olla maksimissaan ilmakuutiossa tietyssä lämpötilassa. Lämmin ilma voi sisältää enemmän vesihöyryä kuin kylmä. Kastepiste tai kastepisteen lämpötila on lämpötila, jossa se
vallitseva kosteusmäärä saavuttaa kyllästyskosteuden eli maksimi vesihöyrymäärän. Suhteellinen kosteus kertoo, kuinka monta prosenttia todellinen absoluuttinen kosteus on siitä maksimikosteusmäärästä eli kyllästyskosteudesta. Kyllästysvesihöyrypitoisuus voidaan laskea tässä näkyvällä kaavalla, kun lämpötila on välillä miinus 20 celsiusta aina 80 celsiukseen asti. Kaavan sijoitetaan ilman lämpötila T celsiusasteina. Kuvassa näkyy, että tästä tulee tuommoinen voimakkaasti ylöspäin kasvava kuvaaja. Eli kyllästysvesihöyrypitoisuus pienillä lämpötiloilla on hyvin pieni ja kasvaa voimakkaasti, kun lämpötila nousee. Ilman suhteellinen kosteus on 90% ja lämpötila 20 astetta. Mikä on tätä lämpötilaa vastaava kyllästysvesihöyrypitoisuus, maksimivesihöyrymäärä ja kastepistelämpötila? Tällaiset olosuhteet voivat olla esimerkiksi kesällä sateella ulkona. Sijoitetaan tähän kyllästysvesihöyrypitoisuuden kaavaan 20 astetta celsiusta ja saadaan, että maksimi vesihöyrypitoisuus 20 asteen lämpötilassa on 17,28 grammaa kuutiossa vesihöyryä. Vesihöyryä voi olla 17,28 grammaa kuutiossa ilmaa. Kun tässä tapauksessa ilman vesihöyrypitoisuus oli 90% tästä maksimimäärästä, niin todellinen absoluuttinen määrä on 15,56 grammaa kuutiossa ilmaa. Sitten seuraava tehtävä olisi etsiä, että minkälaisessa lämpötilassa tämä vesihöyryn kyllästyspitoisuuden kaava antaisi tämän 15,56 grammaa kuutiossa. Tai sitten voi käyttää hyväksi valmiiksi laskettuja taulukoita ja sieltä löytää, että noin jossain 18 ja 19 asteen lämpötilan välissä saavutetaan tämä kastepistelämpötila. Eli jos tuommoisessa olosuhteessa siellä joku pinta löytyy, joka on hieman kylmempi kuin se 20 astetta, niin siihen alkaa tiivistyä kosteutta. Itse rakenteessa on hyvin todennäköisesti rakennuskosteutta. Tämä voi olla sekä materiaalin ominaisuuksista johtuva, kuten betonilla, tai rakennusaikana rakenteeseen joutunutta, siihen kuulumatonta kosteutta, esimerkiksi sääsuojauksen puutteesta johtuva. Rakenteen pitäisi kuitenkin päästä kuivumaan tasapainokosteuteensa. Tilanteesta riippuen rakenne voi kuivua ulospäin, sisällepäin tai molempiin näistä. Kuivuminen pitää ottaa huomioon riittävän pitkinä kuivumisaikoina rakentamisen aikana ja noudattaa työmaalla huolellista kosteuden hallintaa. Rakenteen ulkopuolella on rasitteena sade, vesi ja lumi. Tuulen vaikutuksesta lumi saattaa pöllytä sellaisiinkin paikkoihin, joihin raskaampi vesi ei mene. Tuuli lisää myös sadeveden painumista julkisivumateriaaliin. Rakennetta suojataan tuulelta, ettei tuuli pääse heikentämään eristeen lämmöneristyksen vaikutusta.
Nämä kuvat ovat Whoopi-laskentaohjelmasta luulajan olosuhteista. Ulkolämpötila riippuu Suomessa, kuten luulajassakin, vuoden ajasta ja vuorokauden ajasta. Talvella on kylmempää kuin kesällä ja yöllä usein kylmempää kuin päivällä. Auringonpaiste saattaa lämmittää merkittävästi erityisesti etelänpuoleisia rakenteita. Ulkoilman kosteuskin riippuu Suomessa suuressa mittakaavassa vuoden ajasta. Maaperän huokosilman suhteellinen kosteus on 100%. Rakenteen sisäpuolen lämpötila on normaalissa asumisessa melko vakio. Kesälämpötilat ovat jonkin verran suuremmat kuin talviaikaiset sisälämpötilat. Sisäilman kosteus muodostuu ulkoilman kosteuden lisäksi sisäilman kosteustuotosta. Sisäilman kosteustuotto syntyy ensisijaisesti haihtumalla ihmisistä ja kasveista, kostutuksesta ja toiminnoista, kuten tiskaaminen, pyykinpesu, kylpy, suihku ja ruoanlaitto. Kosteus voi siirtyä viidellä eri tavalla. Veden kapillaarista siirtymistä tapahtuu, kun rakenne on kosketuksissa vapaaseen veteen tai kun rakenne on kiinni toiseen kapillaarisella kosteusalueella olevan rakennusaineeseen tai maaperään. Kapillaarinen siirtyminen johtuu kapillaaristen voimien aiheuttamasta huokosalipaineesta, jonka suuruus riippuu huokosen koosta siten, että mitä pienempi huokonen on, sitä suurempi on huokosalipaine. Kapillaarista nousua rakenteessa estetään vesitiiviillä kapillaarikatkolla. Rakenteen pinnalla kapillaarista imeytymistä, kuten kellarin perusmuurin ulkopinnassa, estetään veden eriste. Maanvaraisen laatan alla käytetään kapillaarikatkona riittävän karkea salaoja, soraa tai sepeliä, jossa kapillaarinen nousu on niin pieni, että vesi ei pääse nousemaan lattiarakenteeseen. Vesi valuu painovoiman vaikutuksesta alaspäin rakennuksen ja rakenteiden pystysuorilla ja kaltevilla pinnoilla sekä rakennuksen ympärillä maanpinnalla. Valua vesi on otettava huomioon rakenteiden suunnittelussa niin, että vesi ei pääse tunkeutumaan haitallisesti rakenteisiin. Jos vettä pääsee painovoimaisesti rakenteisiin, ovat yleensä siirtyvät vesimäärät niin suuria, että ne aiheuttavat nopeasti suuria kosteusvaurioita rakenteissa. Tuulenpaineen ja viistosateen yhteisvaikutuksesta vesi voi siirtyä vaipan pinnoilta rakojen kautta sisälle seinärakenteeseen vaakasuunnassa ja joskus jopa ylöspäin. Tätä haitallista veden tunkeutumista rakenteisiin voidaan estää räystäsrakenteilla, suojapellityksillä, saumojen tiivistämisellä ja sopivilla verhousrakenteilla sekä tuuletusvälillä, josta mahdollinen vesi on johdettavissa pois. Vesihöyryn konvektiolla tarkoitetaan vesihöyryn siirtymistä ilmavirtauksen tai jonkun muun kaasuvirtauksen mukaan. Tyypillinen vesihöyryn konvektiovirtausriski rakenteeseen on olemassa, kun sisätila on ylipaineinen ulkoilmaan nähden, tai sisätila on ylipaineinen esimerkiksi yläpohjan tai ryömintätilan nähden. Virtausreitteinä ovat yleensä rakenteiden epäjatkuvuuskohdat, kuten saumat, raot, reijät ja läpivienti. Jos varsinainen rakenne ei ole riittävän ilmatiivis, varmistetaan sen ilmatiiveys erillisellä ilmansuojalla. Diffuusio on kaasun molekyylien liikettä suuremmasta pitoisuudesta pienempään. Molekyylien liike johtuu niiden keskinäisistä törmäyksistä. Tyypillinen vesihöyryn diffuusiosiirtyminen esiintyy Suomessa talviaikana, kun sisäilmassa on enemmän vesihöyryä kuin ulkoilmassa. Sisäilman vesihöyry pyrkii diffuntoitumaan ulkoilmasta ulkovaipan rakenteiden läpi. Rakenne pyrkii estämään diffuusiovirtausta. Kosteus siirtyy aina suuremmasta vesihöyryn määrästä pienempään vesihöyrypitoisuuteen päin, eli kosteus pyrkii tasoittumaan kuten lämpökin. Kosteus voi siirtyä eri olomuodoissaan. Kiinteänä lumena kosteus siirtyy painovoimaisesti alaspäin tai ilmavirtausten mukana eri suunnissa. Nesteenä eli veteenä kosteus siirtyy kapillaarisesti, painovoimaisesti alaspäin ja tuulenpaineen vaikutuksesta eri suunnissa. Vesihöyrynä kosteus siirtyy diffuusion tai konvektiovirtausten avulla.
Materiaalit läpäisevät vesihöyryä eri tavoin. Taulukossa on annettu muutamille materiaaleille vesihöyryn läpäisevyyskertoimet. Lisäksi on tarkasteltu myös tietyn paksuisten ainekerrosten vesihöyryn vastusta. Oikeassa sarakkeessa olevia vastuslukuja eri materiaaleille on näin hieman helpompi verrata keskenään. Esimerkiksi höyryn sulku muovin vesihöyryn vastus on noin 500-kertainen 100 millin mineraalivillakerrokseen verrattuna. Rakenteiden lämpö- ja kosteustekninen suunnittelu. Suunnittelijan kelpoisuusvaatimukset nähdään tästä diasta. Suunnittelutehtävät on jaettu neljään eri luokkaan. Vähäiseen suunnittelutehtävään, tavanomaiseen suunnittelutehtävään, vaativaan suunnittelutehtävään ja poikkeuksellisen vaativaan suunnittelutehtävään. Kelpoisuusvaatimukset jokaisen tehtävän alla koostuvat kahdesta eri tekijästä. Tutkintovaatimuksesta ja työkokemusvaatimuksesta. Poikkeuksena näihin on vähäinen suunnittelutehtävä, jossa kelpoisuudeksi riittää riittävä osa. Tämä ja seuraavan dian taulukko ovat rakennusteollisuuden ja Rateikon rakennesuunnittelun ohjeellisesta opetussuunnitelmasta ammattikorkeakouluille. Tässä ovat rakennusfysiikan lämpö- ja kosteusteknisen suunnittelun kelpoisuusvaatimukset vaativalle luokalle. Se tarkoittaa tutkinnon osalta sitä, että opintoihin tulisi kuulua vähintään 30 opintopistettä rakennusfysiikkaan, rakenne- ja materiaalitekniikkaan liittyviä tai vastaavia opintosuorituksia, joita on tuossa avattu vähän pitemmälle. Tässä siis vastaava taulukko kelpoisuusvaatimuksesta vaativassa luokassa kosteusvaurioiden korjaustyön suunnittelussa. Samalla tavalla tässäkin minimivaatimuksena 30 opintopistettä rakennusfysiikkaan, rakennetekniikkaan, suunnitteluun, materiaali- ja tuotantotekniikkaan sekä korjausrakentamiseen liittyviä opintoja. Hieman erilainen tässä tämä lista kuin edellisessä taulukossa. Minkälainen sitten on vähäisen suunnittelutehtävän tai tavanomaisen suunnittelutehtävän tai ehkä vaativan suunnittelutehtävän ja poikkeuksellisen vaativan suunnittelutehtävän vaativuusluokka? Ja mitä se pitää sisällä? Ympäristöministeriön ohje on tehty tätä varten ja sieltä on tähän nyt poimittu tämän vaativan suunnittelutehtävän kuvaus. Suunnittelutehtävä on vaativa, jos rakennusfysikaalisesta rasituksesta aiheutuu erityisiä vaatimuksia tai rakennuksen käyttötarkoituksesta tai sen ominaisuudesta aiheutuu erityisiä vaatimuksia rakennusfysikaaliselle suunnittelulle. Tämmöisiä voivat olla esimerkiksi vesistön läheisyys tai rakennuksen muoto tai rakennuksen sisäpuolinen lämpö ja kosteusrasitus, joka on normaalista poikkeavaa, hyvin voimakasta tai ääniympäristöltään vaativa suunnittelutehtävä. Rakennusfysikaalinen korjaus- ja muutostyön suunnittelutehtävä on vaativa esimerkiksi sellaisissa tilanteissa, joissa kerrostalon julkisivua korjataan tai rakennuksen
korjaus edellyttää rakennusfysikaalisen toiminnan merkittävää muuttamista. Kosteusvaurion korjaustyön suunnittelutehtävä on vaativa, jos suunnittelun kohteessa on laajoja kosteus- tai homevaurioita. Voi olla myös mahdollista, että tämä vaurioiden korjaus edellyttää rakennus- tai rakenteiden kosteusfysikaalisen toiminnan merkittävää muuttamista.